Suomea toistamiseen olympiatasolla Lontoossa ensi kesänä. Kenialaissyntyisen juoksijan arki ei aina ole helppoa, mutta intohimo juoksemiseen vie eteenpäin. Askeleet vievät maratonarin tällä kertaa hieman verkkaisempaan tahtiin kohti kotiseura Lahden Ahkeran toimistoa. Tähtäin on huippu-urheilijalla korkealla, täyttyvät päivät osa-aikatyössä arkisista askareista. Kerää näitä numerot. Piti kerää niin lappu 200 kappaleita erilaisia. Niin esimerkiksi jos tää niin toi Audis tiensu, joka järjestää, niin muutama kilpailu tarvitsee näitä seuraava niin tapahtumaa. Arki on kuitenkin arki myös huippujuoksijalle. Raha on tiukassa ja toimeentulo riittää juuri ja juuri. No elämä ei ole helppo, niin kuin mä aina sitkeä kaveri ja aina sisukas kaveri, että mä pustun niin selvisi kuitenkin. Toimeentulo ja aika on aina sinne, että se riittää niin ruoka ja niin vuokra ja siitä muut pientä niin laskut. Mutta mulla on aina positiivinen asenne, että joo. Tää varmaan, kun kaikki on loppu, sitten mulla on vain juokse. Tuo minua niin aika paljon iloa, että joo, mä vielä pystyn juostaa. Se, mikä Kirvan intohimoa juoksemiseen ruokkii, on haave olympiapaikasta. Kirva edusti Suomea jo Pekingin olympiakisoissa 2008. Tuolloin hän oli 17. Kenialaissyntyisen juoksijan tavoitteena on paikka toisissa olympiakisoissa ensi kesänä Lontoossa. Joo, se on niin kuin loistava niin fiilis ja niin se on kuitenkin niin kuin unelma, niin on, että pystyy niin edustamaan Suomea niin kaksi kertaa niin kuin korkean kilpailu kuin olympialla tai niin korkean taso kuin mahdollista. Unelma elää ja Lontoon rajan rikkoutuminen oli mahdollista jo Frankfurtin maratonilla lokakuussa. Silloin parhaan terän taittoivat kuitenkin loukkaantumiset. Kun jalan kuntoutus etenee aikataulussa ja Kirva pääsee harjoittelemaan täyttä ohjelmaa, uskoo hän, että vuoden vaihteen jälkeen olympiaraja rikkoontuu. Kun mä sanoin, että olen tosi lähellä, niin on aivan niin tosi lähellä. Niin kiinnostaa ja vielä taistelee takaisin, että ensi vuonna huhtikuussa niin voi juosta niin parempi aika tai niin oma ennätys, jos mahdollista. Ja mä itse tiedän, että se on mahdollista. Ja kun juoksuura on takana, ovat edessä uudet haasteet. Positiivinen asenne vie eteenpäin juoksuratojen lisäksi myös elämässä. Sitten kun en pysty enää juosta, sitä mä siirtään niin eläkellä elämää tai niin kuin hiitaampi elämä. Että joo. Sitten kävellä. Kävellä tai aloittaa hiittämässä vai niin, tehdään jotain erilainen kuin juoksu. Näytään Lontoossa. Suomella oli arpaonnea mukana, kun